Ja näiden neitosten kanssa syntyy luottamuspula. Sut eikö suotta kutsua, se vaan tuottaa sun luo. Nopea elämä naiset mun päähän muokannut kuvan. Josta sä poikkeet täysin, sit on kuolannut sua. Mä digaan sun vägää, ditsaa mun jääbää. Edes mä en saa pilattua tätä. Jos jotain luvataan se pitää, ja jos ei pystytä niin sit ei luvata edes mitään. Se ei oo koskaan et mä koitan, vaan jos sä tarvit jotain niin mä hoidan. Täytyy pikemminkin vaan pyytää kun kysyy. Anna mun olla syypää hymyyn. Voisinks mä olla se sulle, se tunne. Anna mun olla syypää sun hymyyn. Mulla on kaikki mitä sä tarvitset. Mä näytän hyvältä sua varten.